Siis morjens ja hyvää pääsiäistä. Mä haluaisin, kun riippuu aika läheltä, niin yksi tuttu ja näin, niin ei siitä sen enempää, niin toi nuorten syrjäytyminen, kun puhutaan, että on syrjäytynyt, ei ole kukaan nuori syrjäytynyt. Jokainen nuori on syrjäytetty. Se on ihan näin. Ollaan eri lähtökohdista nuorisoa ja nuoria ja kaikki ei lähetä samalta viivalta, että monien vanhemmat, jotka Suomikin on myynyt kaiken maailman paskaa ja firmat helvetti ulkomaille, on menettänyt työpaikkaa, lamaa. Kaikki on tuot päättäjä syytä. Vanhemmat jäänyt vanhemmitä sitten työttömiksi. Sitten on tullut kaiken maailman naurettavat ikärasismit, ei pääse uudestaan duuniin. Ihan oikeasti, meillä on yhdet hartiat, kaikki ne ei tule kestämään. Ja kun tulee vastoinkäymisiä, sitä ihminen murenee ja jää neljäsenä sisään vetää sitten. Siinä jää lapsetkin sitten hunningolle, ei jaksa enää voimavaroja niihinkään. Ja sen jälkeen on syrjäytyneitä, syrjäytettyjä. Sen jälkeen he yrittää eteenpäin, kukaan auta. Pelkkää vaan ekaa tulee koko ajan päälle. Mitä sitä jaksaa niin kuin yrittää? Aina vaan haukutaan ja ei koskaan niin kuin kehuta ja ylistetä ja kehuta ja tsempata. Kun se olisi niin kuin tärkeintä, että annettaisiin nuorille mahdollisuus päästä työelämään käsiksi. Jotain lisää tuolla on noita paljon isoja mahtavia vapaaehtoistyöntekijöitä, jotka tekee tänä päivänäkin jo mahtavaa pyytäntöntä upeata työtä nuorten eteen. Niin panostettaisiin rahaa hallituksen kautta, rahaa näihin instansseihin ja lisää heitä ohjaajia sinne, joka vie nuoria sitten, auttaa kaikissa semmoisissa pienissäkin yksinkertaisissa asioissa, mitä me ei tehnyt koskaan. Auttaa, tukea, tsemppii, kauheasti kannustusta ja vie niitä sinne työmarkkinoille ja on mukana ja päivittää heihin yhteydessä. Rahaa vittu meillä on. Se on ihan paska, että Suomelle rahaa. Kyllä teillä on rahaa. Vaikka velkaa otetaan, niin sitä paskaa laitetaan Afrikan maahan. Johonkin ihan diipadoapa juttuihin. Johonkin kongolaisiin järjestöihin. Mitä helvettiä? Mitä vittu, kun meillä on nuoret ihan oikeasti suossa tässä maassa. Että ne pitää saada nousemaan tuolta. Siinä on meidän tulevaisuus. Tulevaisuuskin. Meidänkin, ketkä vanhennetaan. Ihan oikeasti, millaisen Suomen me halutaan? Me halutaan semmoista, meillä on nuorella hyvä olla. Ja kaikilla, tsempataan kaikkia. Eikä mitään tämmöistä bullshittia paskaa, mitä kuulee. Ja sitten on tämmöisiäkin, mikä mä inhoon yli kaiken. Puhutaan tuon auttavia puhelimia, kun nuori on vaikka päihteiden käytös. Ihan loppu. Ja vetää vaan, sanotaan vaan, että ei sitä voi ottaa pakkohoitoa. Mutta kun toinen tekee vittu hidasta itsemurhaa, niin varmaan vanhemmat on kaikki huolissaan siitä. Ja totta kai, mitä helvetti, mitä te voitte antaa tätä tapahtua? Ei. Totta kai se lähtee itsestä, mutta kun on niin heikossa kunnossa, niin ei siltikään oteta. Sitten sanotaan vaan, että ei niin voida pitää, ei niin voida ottaa, eikä nyt ei pysy, hän haluaisi itse lähteä. Ihan oikeasti, näihin tämmöisiin vittu mä haluan suomalaiset, jos on nyt joku poliitikko siellä, sinä just poliitikko, kerro niille puoluekavereille, lähtikää tätä asiaa vetää. Mua niin iljettää aina, kun puhutaan jossain TV-suorassa lähetyksessä, että kuinka nyt heidän pitää panostaa nuoria, että pälä, hienoja kauniita puheita. Se on hienoa, kun tulee 5, 6, 10 tonnin palkka käteen itselle. Kunhan nyt vaan tulee kertoa satuja, pääsevä MTV:se nostaa egoa kravattikaulassa. Vittu, tehkää asioille jotain. Ne pitää olla näkyvyyttä, pitää olla saatanatta näkyvyyttä, uskottavuutta ja sitä kautta tulee luotettavuutta. Eikä vaan ainiasta paskaa puhetta. Ja ne rahat oikeisiin lähteisiin. Ihan oikein. Tiedätte kyllä itsekin, mutta tehkää se. Tämmönen diipadaapa vielä niin kuin ne lässytys, hän alkaa niin kuin oikeasti vituttaa. Et se on niin hirveä ajatella, kun joku nuori 10-vuotiaskin vetää jo jotain pirin vittu jossain ostareilla. Ajattelkaa nyt kautta ryyppää. Ihan järjetön touhu. Kukaan ei pitä poikaa ja lasta tyttöä ohjuksessa. Et se on ihan, se haluaa olla väsyneet vanhemmat, niillä on kaikki mennyttä. Millä vitun voimavarana jaksaa eteenpäin? Tämmöisiä pitää olla kovat tukiverkostot, tämmöisiä pitää panostaa ja rahaa teillä on siellä hallituksessa. Et vittu ihan oikeasti herätkää. Teidän pitää oikeasti nähdä sen ihmisen sisällä. Se ei riitä, kun te ette ole nähnyt elämää. Teidän pitää ymmärtää ja uskoa meitä, ketkä just puhutaan näistä ongelmista. Ajattelkaa omalle kohdalle, jos omalle lapsenne menee tämmöisiin juttuihin. Ne on se vitun rankka. Mut siitä huolimatta kaikille hyvää pääsiäistä ja nyt on levon aika. Nyt rauhoitutaan ja toivotaan parempaa Suomea. Niin me varmaan teemme kaikki. Näihin kuviin tunnelmiin. Terveisi, Arska.